Ja joo, ystävät rakkaat, Maitimosakas täällä jälleen ja tällä kertaa me seurataan vertikaalisen linnun eli Vertical Bird seikkailuja T69 tier 10 matsi, eli edelleen ollaan sarjassamme tier 8 medium tankit. Tää ei oo hirveen hyvät olosuhteet tälle vaunulle. Tän normiläpäisyhän on 173 milliä. Mutta meidän tipusellamme on täällä hiittiä puolet setistä mukana, ja sillä hiitillähän on 250 milliä läpäisyä. Tosin se on hiittiä, ja hiitti 250 milliä läpäisyä. Se on aika huono takaamaan läpäisyjä tämmöisessä olosuhteessa, mutta katsotaanpas mitä meidän tipusemme saa aikaa. Meidän lintupoikamme on, lintumies on muuten rynnäkkoripu, ei kun rynnäkkösopuleista RSOPsta, joten ja täältäkin nähdään, että ei ole ihan ensimmäistä kertaa varmaankaan T6 puikoissa, joka nähdään myös tuosta piipun kyläistä sinne. Näkyy kaksi tähteä jo oleva. Mutta katsotaan, miten poika selviää tästä. Eli saiko kolme kutia sisään vastapuolen T69. Ja tuntuu aina ihan hyvältä. Mutta sieltä tuleekin eihän satanen nyt. Esatanen on kova pala tälle. 173 milliä. Riittää sivulta päin kyllä, jos ampuu sen sivuhelman just siitä just sen sivuhelman alapuolelle. Ja no, mutta kaksi kappaletta AMX-50B:tä. No, ne on pahoja kohteita, mutta hei, sinne meni sisään. Siis AMX-50B on pahoja lähinnä sen takia, kun niillä on autoloader. Mutta sai tyhjentää ihan rauhassa koko lippallisensa AMX-50B:tä. Ja nyt lataan hiittiä. Ja ymmärrän syyn. Ertaista vastaan, niin lataisin minäkin. Se on varsinkin niin tämmössä tilanteessa, on IS-3 on jo yksin sitä vastaan, ja näköjään T-3 ei ole tulossa auttamaan, niin siihen on tehtävä vahinkoa kaikella mahdollisella tavalla, ja hiitti on se paras kyllä ehdottomasti, ja sieltä tuli tulipalo, ja ilman kelvollista sammutinta, niin se tulipalo sammuu varsin huonosti, ja no, nyt kun mä tässä vähän sen kelaan, niin tällä hetkellä on ainoastaan yksi kuti kolmesta. Ei kun yksi panos kolmesta lippaallisesta. Elikkä yksi kuti 12. Ei oo tainnut mennä sinne, minne minä olen pitänyt. Ja sinne meni vielä vähän se hiittiä, mutta nyt vaihtuikin normikudeeksi taas kerran. Vahinko on kertynyt jo melkein 4000. No moro. siinä on Indian Panzer. Okei, ja mitä on oikealla? Oikealla on AMX-50B ja Waffenträger E-satasella ei ollut palosammutinta. Se ei ole ikinä hyvä. Aina kannattaa olla palosammutin. Okei. Indian Panzerilla oli sirpalle todennäköisesti piipussa ton Waffenträgerin vuoksi. Ja noin. On tärkeää saada kaikki vähänenkin vahinko menemään tuonne sisään, koska se on autoloader. Mitä vähemmän sillä HP:tä seuraavassa kohtaamisessa, sen parempi. Ja nyt Indian Panzer tekee oikein, lähti ahistamaan meidän lintupoikaa, kun ties, että se lataa. Se oli täysin oikein tehty. Ja lintumies teki tietenkin kaikkea, että ei olisi ottanut mahdollisimman vähän siinä, mutta wow! Hei! Okei, tuo tietty helpottaa tuota tilannetta aika hyvin. Vielä on kaksi kutia lippaassa. Ouch, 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 ouch. Tuota ei olisi tarvinnut ottaa. Mutta saisin sen yhden kudin kuitenkin sisään vielä.
Ja viimeinen täyslipas normikuteja lähtee. Ilmeisesti hän katsoo tiimillistä ja näkee, että hän pystyy läpäisemään normikudilla kaikki jäljellä olevat viholliset. Ja se pitää täysin paikkansa. No niin, siellä on siellä on SPG ja siellä on loput. No niin, eli voi ihan huoletta mennä ampumaan SPG:tä pari kertaa. Ja sitten on nämä SP1C, joka ei kyllä tosta tilanteesta selviä, ei sitten millään. Hoo, noin. Mennäänpä katsomaan ihan nämä lopputulokset. Ei tässä niinku, mä en rupea sanomaan nyt tässä mitään, mennään katsomaan vaan lopputulokset. No, meidän vertikaalinen lintumme sai sieltä melkein 77 000 kredittiä, 2800 XP:tä High Caliberin, eli teki siis eniten damagea. Ilmeisesti kaikista pelaajista. Jos mä nyt oikein tän niin tulkin tästä nopeasti, mutta vähintäänkin omasta tiimistään teki kyllä eniten damagea. Ace-tanker, no se ei ollut kyllä yllätys. Ja mitä sieltä 6593 vahinkoa, 5 tappoa, 1901 base XP:tä, 406 avustettua vahinkoa, koska you know. Mutta siis okei. Viestissä tuli, että hän ampui ainoastaan 7 hiittiä, jos mä oikein laskin, kyllä se pitää paikkaansa. Elikkä ei ollut edes sitä, että spämmäs hiittiä vähän kaikkea, mitä vastaan tuli, vaan käytti sitä oikeastaan tarvittaessa. Kyllä, käytti sitä tarvittaessa pelkästään. Ja vau! Wow. kovin useasti ei kyllä näy tämmöisiä tuloksia, että tirkasin medium tirkympi matsi vielä kaupunkikenttä. Ja varsinkaan T69, niin kärryis näin kovasti. Siis tuo oli aivan hurjaa matsi, kun nyt ajassa tää kaikki hyvä. Niin, että siis veti vähän sanattomaksi jopa, mutta siis niinku huu. Siinä kyllä valihti kohtaamisensa aina järkevästi, esimerkiksi just siinä, että ensin meni kohtaamaan niitä AMX-50B:tä, pisti sinne sen lippaan, sen siihen yhteen AMX-50B:hen, teki sinne sen about tonnin vahinkoa, 900 000, se oli siltä värillä, en muista nyt niitä tarkkoja rolleja siinä, mitä saina tossa, ja tässä on yksi AMX-50B, se taisi olla tämä veitikka, niin tämähän ei tietenkään niitä näytä. En minä olisi halunnutkaan nähdä oikeastaan sitä. Mutta niin, se on sinne 1000 vahinko. 960 on se keskimääräinen, mitä 4 kudilla syntyy. Ja muistaakseni ne kaikki meni läpi. Ja sen jälkeen, kun oli sen kohtaamisen ottanut siitä, turha sinne on jäädä pörräämään. 50B on joukossa, niin ne on erittäin vaarallisia, turha sinne on jäädä. Varsinkin kun takana päin on IS-3 vaikeuksissa E-sataisen kanssa ja kukaan muu ei ollut menossa sinne auttamaan, niin meidän lintumies meni sinne, meni auttamaan IS-3 ja sytytti sen E-sataisen tuleen, joka sanon ihan suoraan, minun nähäkseni sillä ei ollut palosammutinta ollenkaan mukana, joten voin todeta, että hölmö mies. Koska ei siinä ole mitään järkeä lähteä ilman palosammuttimia ees tasella. Tai millään vaunulla, meille lähestulkoon millään vaunulla, top tierissä varsinkin. Tai sinne kun näissä isomman tierin vaunussa ajelemaan. Alemmat tierit mä jotenkin ymmärtäisin, mutta herranen aika tierkymppi. On se voinut olla, että se on jo käyttänyt sen, mutta en menisi vannomaan. Ihan niin. Erittäin hyvin hoiti kohtaamisensa siinä ja siinäpä se oikeastaan olikin. Ei ollut ikinä tavallaan, ei ollut kaikkien esillä
kaikille ei ollut esillä yhtä aikaa. Ei ollut sillä, että kaikki vihoiset pystyi ampumaan. Se kävi hakemassa vihollisia, jotka oli jo keskittynyt johonkin muihin. Ja niin täytyy jokaisen autoloaderin tehdä, mutta varsinkin tälleen, kun ei olla top tierissä. Elikkä ei muuta ei voi oikeastaan sanoa kuin, että ei vaan huikea suoritus oli. Ja lisää tämmösiä, kiitos. Ei vaan, mutta tämä on jo osa toki lisää, mutta tää oli aivan huikea, propsit tästä. Ja niin. No, tässä on kyllä riittävästi tälle kertaa ja myönnähdään ensi kerralla.